Aku, sinä muistat tuota sivuhahmopersonan, jota Jope on esittänyt. Saat kertoa nyt tarinan käyttäen tätä sivuhahmopersonaa. Tai tehdäänkin itse asiassa näin. Otetaan tänne lavalle vielä kerran Jope Ruonansuu. Jope, heitäpä nopea maistiainen sivuhahmon persoonasta, niin ollaan kartalla. Eikö se ole parempi, että olisi hiljakaljaa? Hiljakäin. Noin, loistavaa. Nyt saatte näillä persoonilla kertoa tarinan tai näytellä kohtauksen, jossa Aku Hirviniemi ja Jope Ruonansuu kohtaavat Heinolan torilla. Niin. Tämä on näytön paikka. Mitä se on? Täytyy sanoa, että on suuri kunnia. Mä oon aina pitänyt Jopesta. Pirkka-Pekasta. Jopesta. Pirkka-Pekasta. Niin etkö sä oo se Aku? Hiku. Aku Hiku. Niin justi se Aku. Mikäs oli Aku Hirvikeitto? Anteeks. Joo. Ei mitään, mä näin kun sä olit tossa äsken, luit tossa penkillä Tsehovia. Ratto. Tsehovia. Ratto. No mä sanoin aina, se ratto on kuitenkin ollut hieno se. Huono. Hieno. Huono. Se hovi on parempi. Sulla vähän tätä yskittää, onko sulla astma? Klamydia. Klamydia. Joo, se johtuu nimenomaan siitä, että mä olin eilen lääkäri. Pankokissa. Okei, joo. Näitkö siellä mun yhtä nimeltä mainitsematonta kaveria? Jaska. Nimeltä mainitsematonta kaveria? Jaska. Niin, se tarkoittaa sitä Jaska. Paska. Jaskaa, joo, en nähnyt. Mä haistoin sen kyllä. Joo, kyllä. Kiitoksia! Jope Ruonansuu, Aku Hirviniemi. Näin kuulimme tarinan ja nyt hieman toisenlaisia tarinoita.